Itsetuntemuksesta apua työhyvinvointiin kirjan tarkoitus on, että lukija saa syvennettyä itsetuntemustaan ja onnistuu sitä kautta parantamaan hyvinvointiaan. Lukija oppii tunnistamaan, miten jaksaa ja voi työssään, mitkä työn piirteet voimauttavat itseä ja mitkä tekijät sekä työssä että vapaalla aiheuttavat itselle kuormitusta ja mikä on oma tapa reagoida stressiin. Edelleen lukija oppii, kuinka omat elämäntavat vaikuttavat työhyvinvointiin ja kuinka työstä palautumista voisi parantaa. Opitaan tunnistamaan, millainen on oma minäkuva ja itsetunto, mistä itse motivoituu ja mistä kokee iloa ja onnistumisia. Entä missä olisi kehityttävää? Opitaan, millaisia ajatuksia ja tunteita työ itselle aiheuttaa ja mitä se itselle kertoo. Lisäksi lukija oppii stressinhallintakeinoja sekä keinoja tuunata työtään ja työskentelyään työhyvinvointiaan tukevaksi.